No niin. En paljon kuvailu unohdin kuvata, mutta toi tuli asiakkaalta tämmönen 330D B57, niin madallusjousien laittoon ja 3 senttiä ja sinne 3 senttiä ja 4 senttiä vai mitä se oli, mitä se madalsi nyt. Mut kuitenkin niin kävi heittää koeajalenki just ja ihan kiva tuntuma ainakin tuli. Se hiukan tosta tippuu kyllä. Hiukan tosta tippuu kyllä vielä kun ne asettuu kunnolla, mut toi ihan jeppis peli tota tämmönen on. Näitä ihan hirveesti tuo B57 G-koppane 30D disukka. Niitä ihan hirveemmin oo. Ihan otan täytettä. Mut joo, mä aloitin eilen omaa autoon, niin näistä on sisäpuolella. Mistä tää irti tää? Eilen aloitin omaa autoon ton. Teen siihen uuden putkiston ja eri materiaalista. Tuolla vanha putkisto. Ja nytten sitten tulee tommosesta erilaisesta rosterista. Tää on niinku vanhaa ja toi on uutta. Uutta, se on vähän ohkaisempaa, se on paljon kevyempää. Katsotaan se. Hiukan se ääni tosta muuttuu ja mä oon nyt perälle asti tehnyt sen. Nyt se pitäisi siitä sit nostaa ylös ja haarattaa kahteen. Ja toi. Tehdä se sitten valmiiksi. Mä oon nyt meen salille, mä sain nyt tos jousijumpa tehtyä. Ja kello onkin jo 20.08. Voi olla, että tuun ehkä tätä touhua vielä illalla, jos tarvii toi eku niin sanotusti avata, että saa tehtyä herkkuja sinne. Mut joo, tää on tosi komea kans. V60. Ihan sikamakee peli. Asiakas meinas just, jotta ei alustaa, niin varmaan ilman alustaa siihen. Siihen pitäisi laittaa. Ilmailusta siihen pitäisi laittaa. Tulisi aika makia peli siitäkin. Katsotaan, jos hän innostuu, niin jos väännetään siihen semmonen paikoilleen. Ja siitäkin saisi ottaa, mutta katsotaan nyt. Mut joo, ykköseen vähän päivitystä putkiston puolella. Eilen ajoin aamu töihin, niin katsoin, että mikä helvetti pomppi kehällä. Oli semmoinen suht iso kivi, melkein nyrkin kokoinen kivi ja suoraan puskuri. Ja kilpi on magneeteilla kiinni, niin toinen magneetti tippuu puskurisisältä pois. Ja kilpi on nyt sit lasilla sen aikaa, että mä saan sen puskuri siitä irrotettua ja laitettu sen magneetin takas kiinni. Aika perseesti. Mut joo, eiköhän se oo se päivä pulkassa. Symille himaa ja aamulla sit taas backiin. Ja katsotaan, jos Suomen sit jatkaisi tätä ykkösen putkistoa. Sais siitä vähän filmailtua. No niin. Ollaan täällä. Nyt pääsi kuvaa tätä. Tää on melkein valmis kyllä. Tää on nyt tää vittumaisin kohta enää. Joo, eli alusta loppuu ja sitten V-panta tuohon perän kohdalle ja siitä haarotettiin ja se on kaikki vasta täpätty. Niin nyt teen putken päätä sit 4 tuuma. Täytyy itse tehdä tommonen, että se
saa sinne mintuks. Mut toi, joo hyvä. Vähän on väliä rakoa, mutta sitä varten on migi. Käsileikillään, niin tulee mitä tulee. Mustaks se tulee nyt? Mä maalan se oikeesti mustaks. Niin, niin. Nyt tehdään tätä oikeeta puolta. Täytyy leikellä tästä. Tästä poikki ja sit laittaa tää kiinni tuonne ja sit mä laitan tänne joku holkkipala väliin. Sit saa tän puolen valmiin, sit voi alkaa räpeltä tätä toista puolta. Se on ihan päin vittuun nyt. Mitä mä tossa vähän kattelin on, mutta täytyy tehdä toi toinen putken pää sit, tai toi tupla ulostulo putkit sydämi noille, niin sit pääsee mallaille tota ja katsoa, että mitä tässä tarvii, mistä kohta tarvii leikellä tätä. Et pääsee sit tekeen sen, mutta tota, joo ei siinä. Jotainhan värkkää. Hena tossa kuvailee, kun mä touhuun välillä, niin kohta täytyy kyllä hakea, tai täytyy lähteä hakemaan ruokaakin. Eli jos ton värkkäis tos nyt jollekin mallille, että se olisi kunnossa ja sit hakis safkaa ja katsoo sit mikä meno. No niin, vähän konahdettiin, niin ei paljon jaksettu kuvata, mutta tässä nyt jotain pätkää sitten. Hittasin se nyt umpeen ja se on hiukan niin kuin aina, jos molemmat kattoo vähän kieroa. Ei pahasti, ei sitä tässä kamerassakaan hirveästi näe, mutta ihan hyvä tuli. Ihan hyvä sieltä tuli, mutta en näkyykö sieltä mitään enää. Ei sieltä varmaan mitään enää. Nyt täytyy hiukan fiksailla vielä, mutta se olisi nyt vihdoin siinä. Kellokin on sopivasti. 4:10. Mut joo, huolettiin vehkeet samalla. Hena vaihtoi jäähdytinnesteet hänen autoon ja mä vaihdoin nyt sit öljyt. Mä en muistan paljon mä olin ajanut mut bimmereen ennen mä vaihdoin silloin viimeksi. Ajoin silloin noin RVS:t koneeseen ja nyt sitten X1R:t vielä. Tää nyt lähtee toi moottori kohtaa. Tostit kuitenkin kun tulee se uusi, niin toille tehdään kokonaan uusiksi. Laakeroidaan ja männänrenkaat ja venäjouset sinne tulee jäykemmät ja
Mitähän muuta me tehdään sinne? No, lohko käy koneistamolla ja en tiedä, putkitetaanko se ehkä. No. Kambiakseli käy pajalla ja kansi käy checkissä kaikki. Varataan vähän noita pakokanavia. Sitten vasta G4 manuaalina niin paljon kuin antaa perkaa, niin antaa sitten perkaa. Menee sitten siihen yhteen projektiin tämä moottori, mistä tulee sitten infoa, sit, kun se on valmis. Mut joo, alkaa olla vähän väsynyt jengi, mut katsotaan, jos tästä tulee vehkeet käyntiin, että onko toi ääni nyt millainen. Tuskin eroa paljon mitään. Varmaan hukkaan tehty koko. No. Mitä vittua? Tää nyt sekoittaa. Ei se onnukkaan. Katsotaanpa. Avaimet, niin saadaan vehkeet tulille. Ai mulla on valokin. Aika samanmoinen soundi, ainakin tyhjäkäynyt. Kai. Kuulostaa oikein enemmän muun soundi. En mä tiedä. Vittu, että haitee. Se ei niinku suhti sen samalla tavalla kuin aina. Niin, ei suhti. Joo. Semmonen. Nyt nukkumaan. No niin, laitetaan täällä CPL:ään. Pitkästä aikaa mä oon kameran takaa. Vähän huppelissa. Me ollaan viettämässä mun kaverisynttärei. Osko on tuolla nyt jotain duunaamassa auton takaa. Mut tässä näin Aleksi Tauson, eli erittäin hyvä ystävän, synttärei täällä viettämässä. Täytti 27 tänään, tai itse asiassa eilen, mut kummiskin. Keskiviikkona. Mut joo, ollaan Turussa päivällä Raisiossa ja itse asiassa moni ei ole nähnytkään tätä, mutta viimeksi kun tämä auto nähtiin, niin tässä oli se yksi MLUK etupuskuri, niin vihdoinkin me ollaan päästy aloittaa vähän oman näköiseksi tekemistä, elikkä vihdoinkin on OEM M-Sport etupuskuri ja mä en tiedä miksi tätä lippaa kutsutaan, mutta ihan helvetin siisti, ainakin omasta mielestä vihdoinkin pääsee tekemään tätä OEM Plus luukki tähän peliin ja no tää nyt on vanha rousko toskukin peli, kaikki tietää tän jo tän ykkösen, mutta tosiaan ihan lapsuuden ystäviä kaikki ollaan Turun seudulta Piikkiöstä, niin kiva päästä aina välille ystävien kanssa tänne näin viettämään vähän aikaa. Mut joo, kesän lopussa pikkuhiljaa. Ei joo, mut silti syyskuu tulos pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa, niin tiedetään, että autoilukelit, kaikki muut vähän pikkuhiljaa hiipuu, mutta ei se mitään. Se tietää talve ja talvi tietää aina sitten rakentamista, niin saadaan vähän vihdoinkin sitten tehtyä auto eteenpäin. Osku sanoikin tuossa ekas videossa tosiaan tästä näin, että sinkku on ideana tulla ja niin kuin onkin. Ja ihan, no projektivaiheessa tietenkin, kun mitään ei vielä olla tehty, niin, mutta tästä nyt kyllä tulee ensimmäiseksi. Mä oon aika varma siitä, että tästä tehdään manuaali ekaksi. Siinä vaan pysyy fiilistä tässä autossa niin paljon enemmän sitten. Että kyllähän sit tuli ihan helvetin nopea muutenkin, kun mua kiinnostaa se, että tää on kaiken puolin ajettava. Sais huhtikuussa otettu ajoon tai aikaisemminkin ja ajettu sit lokakuuhun asti. Se olisi silti niinku mahdollisimman luotettava, että voi vaan ajella. Mä haluan semmoisen bildin tästä tehdä, ettei tää koko ajan olisi paskana, vaan just päinvastoin, että tekisi kunnolla kaiken kerralla. Ja sit sais vaan nauttia ja aina sitten niinku talvisin vähän katsoa tarkemmin kaiken näköistä
välyksiä sun muita, että kaikki on kondiksessa. Tietenkin perushuollot nyt aina pysyy, mutta piti syksyyn mennessä jo, tai siis tässä loppusyksystä jo mennessä tilata kaikki osat tähän auto, mutta ei tuolla nyt sillä jo kiirettä, niin odotetaan nyt. Jenkeistähän noita setit tulee, eli settinähän tähän tulee nyt Dog Racelt se Top Mountti Sinkku Turbo setti, ihan perus Boltoni. Mä oon tosi OM-liiton mies ja tykkään käydä kaiken läpi sillä mitä jotkut on asiat tehnyt jo, eli copy-paste-tyylillä. En jaksa lähteä hifistelemään, vaan haluan tehdä asiat sillä että ne toimii, kun on todettu toimivaksi. Niin mun tulee toi Precisionin toi 646-kutonen Gen 2 Ahdi. Sen tuotto riittää hyvin pitkälle, ihan tarpeeksi pitkälle mulle. Eli täällä Orkkis-koneella nyt olisi ideana ensiteksi ehkä, ellei sitten rakennetaan talvella jo, mutta Orkkis-polttoinen puolella kumminkin alkuun, niin sillä, että käytetään noita Index 12 suuttimia, niin mulla tulee spooli heliksi. Eli sinne tulee semmoinen spacer periaatteessa pumpulle, Orkkis-korkeppainen pumpulle, sillä, että se tuottaa tuplasti. Ja Valpro 450 mulla on tankissa, niin mä tarvitsen toinen semmoinen samanlainen hankki tähän näin, niin jaksaa sitten se matalapainepumppukin tuottaa tarpeeksi, niin saadaan noin Index 12 sitten vähän niinku tappii, ja ne on aika lailla tapis sitten siis 700 hevosvoimassa, niin se kyllä riittää ihan varsinkin hyvin jo tähän koriin ja sillä varmaan ajellaan sitten ensi vuonna ilman mitään sen enempää, ja sitten katso nyt, kuinka paljon sitä haluaa ja kuinka nopeasti haluaa tehdä, että olisi lisää tehoa, niin siinä on pakko hankkia sitten noin lisäsuuttimet. Niin siinä kohtaa aletaan tosissaan miettiä sitä, että hankitaanko se suosittu motiivin reflex-ohjainen lisäsuuttimilla vai lähettäisikö ihan suoraan maksekulinjoille. Eli jos jossain kohtaa haluaa jatkojalosta esimerkiksi sitä 8HP tähän laittaa, niin maksekuhan suoraan jo tarjoaa palvelut siihen niin, että saa sen kautta toimimaan sen 8HP, niin siihen nähden se olisi hyvä hankki, mutta maksaa, kun se on muutenkin kaiken näköisiä kaikki lisähärpäkkejä, mitä OEM Ecolle nyt saa käyttää, niin se voisi olla ihan fiksu siihen laittaa, mutta ne on kaikki tulevaisuussuunnittelmia, että ihan ensiksi nyt kumminkin pitää tilata se turbosetti tähän ja polttoainepuoleen hommat, niin saada homma rokkaa, puhumattakaan vanteista, eli tässä on tällä hetkellä tämmöiset räppivanteet, 19-set, aika leveet itse asiassa, edessä on 9,5 ET, 2,7 takaa, 10,5 ET, 2 vanteet, eli on niinku leveet, ja sen takia kun on leveet ja niin syvät, niin tuolla takaa joku 245 semit tässä silti on, takaa on Federalin jotkut semit, ja edessä on Ankangin NS2R, olisiko ollut 235 ja takaa sitten 245-35, niin idean olisi totta kai 18 se pistää, eteen varmaan 9, taakse 10, eteen varmaan joku 255-35, taakse sitten 275 tai ehkä jopa 285, mutta varmaan turvallisuuden puolesta niin 275-35 sen pisteellä se riittää jo tähän menohaluun, mitä tähän auto halutaan, ja sitten jossain kohtaa kun oikeasti lyödään tehoa, tosiaan se Precisionin turbo riittää, sehän riittää varmaan melkein 900 heppaankin, kun kaikki tähdät on kohillaan, niin kyllä tästä saadaan melkoinen peli sitten silloin, mutta joo. Eikä nyt tästä autosta sit mitään sen enempää, mä itse tykkään vaan tosi paljon vihreänkin, kun on pikkuhiljaa saa niinku omanäköisesti tosiaan, mä oon niin OM-liiton miehiä, että tää on mahtavaa, että saa vihreänkin tehdä. Mulla oli M2 tossa aikaisemmin, mistä mä en ikinä kuvannut mitään, itseasiassa tubea, mulla ei ollut oikein aikaa sillain, mutta sen story oli se saatiin myytyä kaikki ok sen puoleen, ja mahtava peli, ei siinä mitään, mä autot yleisesti tottakai tehtaalta tulee hienoa, ja siinä oli KVV3 alusta, Amperfin putkisto, Wagnerin Katrinon downpipe, Wagnerin iso kuulari, EU-pumppu, se oli nopeampi M2 EU-ssa, 102 oli semmoista 77 78, kyllä se liikkui ihan hyvin orkkisahtimella, niin kuin siis just, eli nopein 102 orkkisahtimella ja mitä kaikkea, mutta se oli vähän kallis, eikä siinä mitään, kyllä siinä näiden hommien kanssa, mitä nyt tekee, niin kyllähän siinä olisi niin sanotusti taustaa ylläpitää sitä kyllä ihan hienosti, mutta se oli pakko vaihtaa pois, niin sain sitten tämän vaihdettua siihen. Kaikki ok, meni hyvin sitten se kauppa siinä sen kanssa. Ja nyt mulla on sitten vieläkin N54 tosiaan, mulla on aina ollut junnuna asti. Mulla on paljon YouTubessakin tallennettuja videoja N54, mulla on aina ollut niin kuin jotenkin unelmana sillä, että vitsi, jos siis toteuttaa
Ja nyt pääsee sitten vihdoinkin duunat tämän auton kanssa, niin kyllä kelpaa. Mitäs tässä nyt Oskari viimeksi kuvasi jo? Vähän se sisustas jotain, no en tästä mitään näe, mutta tuolla on se Coral Rod. Eli se punainen, koraalin punainen sisusta. Ja ostin tuon Amberfi. Tämä Amberf Luke ei ole orkis. Tuon Haikyks spoileri hiilikuituisen ja tosiaan viime videosta, minkä just julkaistiin vähän aika sitten. En tiedä milloin se kyllä tulee julki, mutta Osko oli pistänyt 50 putken päätä. Mä en itse tykännyt niistä. Niin kuin sanoin, mä orkis olemme niitä miehiä, niin meitä sitten hitsas takaisin nämä Akrapovic putken päät tähän autoon. Ja nyt se on niin kuin sitten oman makuun aika freesi. Että eli huohottaa, se on ainoa miinus tällä hetkellä, ihan vitusti kärryttää. Excuse my language. Niin. No huohottaa. Ei, vuotaa öljy ihan helvetisti ahtimen läpi, vaan no aivan väliä. Ihan logiankin perusteella kaikki, niin ne ei pidä enää mitään painetta. Vähän reilu 1,5 baaria tällä hetkellä pöhisee. 1,5 baarin kartalla tästä penkkilukemat silti 5,20 ja 7,20. On tässä nyt reilu 5 heppää kumminkin. Ihan kivasti se siis liikkuu, ei siinä todellakaan mitään niinku pahaa sanottavaa sillä joo, mutta nyt kun vihdoinkin tämmönen on, niin tehdään kunnolla. Mut joo, en tiedä miten Oskari haluaa jatkaa tätä videoa. Jotenkin varmaan jossain kohtaa mä pääsin pitkästä aikaa kameran taakse virallisena kuvaajana duunamaan, niin asiat hoituu. Oskarihan teki kans pakoputken uudestaan. Aika periaatteessa ehkä vähän turhaa, mutta tulipahan nyt tehtyä. Ja se on nyt korkeammalla paljon semmonen tosi paljon pohjalinja myöden nyt tämä pakoputki tässä. Niin siinä on ongelmana se, kun tuolla oli niinku tässä takaosassa, tästä Y-haarasta. Siinä oli pieni niinku suora pätkä Y-haarassa. Sen jälkeen oli niinku V-panta, mikä yhdistyi siihen suoraan putkeen, kun menee eteen downpipe-lasti, niin otti aina töyssys kiinni se V-panta. Se repäsi sitten se irti ja tämä lähti roikkuun, niin se on nyt on niinku korjattu niin, että se menisi linjaa pitkin sitten, pohjaa pitkin, ettei se ottaisi enää mistään kiinni, niin se on sentään korjattu. Mut tosiaan, vihdoinkin ollaan taas samaikäistä auteen parissa Oskarin kanssa. Tähän pitkään tehtiin jo 1-2-3 tähän ja tämän tarinan on vasta ihan alussa, että innolla otetaan, mitä tässä saadaan aikaiseksi, mutta ei siinä. Meitsi pääsee taas puhumassa tästä näin kameran takat ja seuraavaksi näette taas varmaan kuin Oskari kuvaa, kun tosiaan mulla ei nyt ole ihan niin paljon aikaa tehdä. Oskarihan tekee nämä videot nykyään kaikki itse aika lailla ja meitsi vaan välillä sitten kuvailee, joskus saa editoida ja varmaan jossain kohtaa sitten kun innostuu tarpeeksi, niin pystyy itse ja hankkii oikeat välineet. Itse asiassa mulla on tietokonekin niin paska, että ei se jaksa pyörittää mitään, niin sekin on yksi iso syy, minkä takia mä en jaksanut tehdä videoja aina, kun kaikki tilttaa blä blä blä. Niin. Ei ole sitten tullut tehty videoja, mutta ihanaa, että Oskari jaksaa kumminkin auttaa meitä paljon, kun te katsotte meidän videoita, auttaa meidän korjaamaan toimintaa tietenkin, kun saadaan meidän nimeä selville. Niin, kaikki aina kyselee näitä ja odottaa näitä, niin kyllä näitä pitää tehdä. Ei tämä nyt meiltä niinku, tai ei kumminkaan maksa mitään meille tehdä. Meillä on vehket ja vempelet, me kuvataan näitä ja tykkäätte kumminkin näitä katsoa, niin mikäs siinä. Mutta tosiaan, näihin tunnelmiin, näihin kuviin, jatketaan sitten taas myöhemmin. Ciao. Joo, no niin. Taas jatkuu E92 keissit, elikkä tässä näkyy, mulla tuli audiokitiltä tilattu perus audion upgrade setti, elikkä mulla on tässä autossa ihan perus hifi, ei siis perus hifi edes, vaan siis perus audio, aivan kuraa. Kysyin, että mitä mun pitää laittaa, että mä saisin vähintäänkin samanlaiseksi kuin hifi DSP tai Logix Eska tai Harman Kardon, riippuen minkä ikäinen tää sit on tää E9X. Kenelläkin ja kullakin, niin se sanoo, että tää on semmonen setti, mulla pääsi jo vähän paremmallekin puolelle siitä ja sit voi vielä jatkaa jalosta jos haluaa. Elikkä mulla tuli toi Matchup 8 vahvari, sitä varten just siellä on lähdössä sit vielä hattuhyllyyn varten taakse ja eteen sitten tuodaan ritilekkovartin, jos mä haluan sinne vielä laittaa ne koaksaalit. Mut nyt mulla tuli tosiaan vaan erkkasarjat eteen ja Audisonin jotkut, mitkä nyt ikin onkaan, tää on kokonaan Audisonin kitti. Niin Audisonin erkka ja sarja eteen ja sitten Audisonin penkinalus supparit. Mut tästä tuli kaikki tarvittavat johdot, piuhat, mitä kaikki ikin onkaan. Elikkä
käytännössä kaikki nämä johdot menee plug and play kiinni orkkisjohtojen paikalle ja sieltä tulee sitten niinku periaatteessa virranlähdön syötöt sitten vahvarille, kun laitetaan esimerkiksi orkkismankkaan kiinni tämä, niin sitten sieltä tulee vahvarilta oma johto sitten siihen tähän, niinku tähän johtosarjaan, tähän tulee niinku manka ja vahvarin välitä johtosarja ja sitten sitä kautta vahvarin kautta menee virta erkoille ja suppaarille ihan normaalisti orkkispiuhoja käyttäen autossa, mutta johto on aika paljon, koska se pitää vetää tosiaan edes taakse asti. Että täällä on kaikennäköisiä liittimiä ja sitten täällä on näitä sulakkeita ja mitä kaikki onkaan. Ja orkkispiumarin nämä hifidiskanttipaikat, ja tällä hetkellä tuolla jotkut hertsin shaibat porattu tänne orkkismuoveihin. Mä oon niin omiita. Mies mun mielestä on aivan järkyttävän näköiset, niin ihana, että vihreäkin saadaan jotain muuta paikalle. Mut joo, mun pitää mennä hetkessäkin tarjouksiin, niin tuttu kasvoi Henri tekeekin jo vähän alkupurkuja. Ja sitten kun mä saan mennä tekemään tarjouksiin, niin mä otan takas palaa kamerakaan ja mä kelaan hommia tauton kanssa. Oskari laittaa asiakkaalle vähän takapöntön poistoa aika erikoisen auton, niin yleensä tuu tällaisia mihinkä Astraan, mutta samalla tuli tehty tänne tämmönen tuning pönttö. Tuli ihan makee. Tuli oikeesti ihan siisti. Mut joo, mennään nopsaa katsoa toi BMW, miten täällä ollaan tehty. Täällä on jo suppari paikalla. Siellä toinen puoli sama homma. Ensinnäkin tuli tänne näin. Se koodaa mulle ton proffanavin niin hifiksi, kun siellä on nyt toi perusaudio, niin sen saa tänkään koodattu hifiksi suoraan esyksellä. Esyksellä, niin sitten ei tarvitse enää matchinkaan mitään säädellä, mitään omia tiedostoja, vaan silloin on kaikki taivudet valmiiksi oikein tuolla orkkismankalla. Mut joo, pikkuhiljaa tuolta ovista tietenkin kaikki purettu ja mitä tahansa, mutta... Joo, mä käyn nopeasti. No että kyllä tästä tulee ihan sika hyvä.